Tuppurainen takaisin Hännikäisille, joka kiertää Donskoin ja kiekko maaliin! Menee se lopulta Kärpille toinen oma maali tänään. Ensimmäinen meni Lasse Kukkosen päästä ja tämä menee jostain varusteista. Markus Hännikäinen merkataan maalintekijäksi. Hännikäinen, joka on plus-minus-tilaston kärkinimi koko SM-liigassa ja on noussut pistepörssissä jo 10 parhaan joukkoon. Ja katsokaa näitä tuuletuksia ja tätä tahtoa, mikä Hännikäisellä on.